Moro! Mä oon Lintulan Juho, 36 vuotta. Ollut reilu 12 vuotta vakkarina vuorohommissa tuossa takana näkyvällä LDP:llä. Omasta mielestä mä tuon lisäarvoa ja koko vuoro tuo lisäarvoa Borealikselle, kun ollaan ammattitaitoisia ja tiedetään miten tuo laitos toimii, voidaan toimia turvallisesti. Se mistä mä tykkään tässä työssä on se, että tuo on melkoinen härdeli oppia. Niin silloin kun kaikki toimii, niin tiedät mitä teet, mutta varsinkin se ongelmanratkaisu kun niitä tulee, niin se on palkitsevaa. Ja Borealis 30 vuotta. Onnea ja menestystä, kyllä me yhdessä selvitään.